Markus Juola, syntynyt Siilijärvellä. Nyt asun Jyväskylässä ja kesän reenailen täällä Etelä-Suomessa. Monelle tulee yllätyksenä se, että loppupeleissä on kuitenkin tekniikkalaji. Varsinkin nykyisin se laji on muuttunut aika paljon siihen suuntaan, että ne radat on tosi paljon vaativampia ja teknisempiä. Et enää se startti ei ole kaikki kaikessa. No, jos pysyy pystyssä, niin kyllä sit pärjää aika hyvin. Tasapaino on todella tärkeä, tuonne koordinaatio ja yleisesti ottaa aika urheilullinen kaveri, niin kyllä semmoista pärjää. Monipuolisesti niin lahjakkaat kaverit. Monet kysyvät siitä, että onko se hirveän vaarallista, että näyttää tosi hurjalta. Onhan se sillä tavalla hurja laji, mutta siinä se on just se viehätys sillä tavalla, että siinä tulee paljon tapahtumia ja kyllä mä tykkään siitä. Yllättävän vähän tulee pahoja loukkaantumisia, mutta tuommoisia mustelmia ja semmosia ruhjeita, niin niitä kyllä tulee aina. Kyllä tuommoiset hypyt ja kehonhallinta, niin kyllä mä ne koen, että se on mun vahvuus. Vahvuuksena myös tietty urheilullisuus, että mä oon ihan hyvässä kunnossa ja oon valmis tekemään töitä tavoitteita eteen. Heikkoutena ehkä en oo kuitenkaan montaa vuotta kilpailu. Miten pärjää noissa isoissa kisoissa vielä. Että miten saa se parhaan suorituksen itsestä irti. Se olisi semmoinen ainakin kehittämiskohde. Sitten myös semmoinen ihan ominaisuudet, eli nopeutta ja räjähtävyyttä, niin sitä saisi olla lisää, että starttikin lähtisi tykiin suusta. Kyllä mulle sopii parhaiten semmoiset radat, että mikä on vaan mahdollisimman epätasainen ja mahdollisimman nopea ja vaikea. Mä tykkään semmoista radoista. Sitä syttyy vaan kun pääsee kovaa.